3-5 ensimmäiseksi kisara startti, 15 sekunnin taulu ylös. Siitä kone käymään ja 5 sekunnin taulu ylös. Ja näin sitten sisään Suomi ja sillään se numero 7 Matti Korkeamäki, joka tuo starti itselleen ottaa. Niin kuin arvelinkin siitä vihreällä Kawasakilla. Siinä on sitten Teppo Kauppinen myös siirtoa hyvin Tuomilta ja siellä Metsämäki, Heino ja Mutikainen sitten epäonnistuu startissa. Hiukan on vasta 5. Ja Gustafssoni sitten starttitasassa valitettavasti kyllä. Siinä sitten joutuu Gustafssonin tasaajajan rooliin. Kärjessä Korkeamäki, kakkosena Kauppinen, kolmantena Metsämäki ja Hirmusella linkulla sitten sisään Neemi Mutikainen. Siitä kyllä lähti tämän päivän kovin vippi tuo. Toiset tippää korkeammalle pyörät suorassa, mutta Korkeamäki kärjessä. Sitten on Kauppinen, kolmantena Metsämäki, neljäntenä Mutikainen. Siinä ollaan tiukassa nipussa, kun Korkeamäen johdolla tullaan pakki suoraan tuohon ratavarikolle. Numero 7 näin. Sitten on Kauppinen myös hyvässä. Tullaan maalilinjalle. Just Korkeamäen johdolla numero 7. Sitten on Kauppinen, Metsämäki, Mutikainen. Sitten tulee Tero Heino ja muu joukko sitten takana, katsotaan kärkiä. Siinä ollaan tiukassa ryhmässä sitten 4 kärki tuo lähtökohtaan käännetään. Korkeamäen johdolla Kauppinen, sitten Metsämäki hakee ulkoa, sitten nousee rinnalle, mutta Kauppinen peittää ja pitää kakkospaikkaa itsellään. Sitten Mutikainen siitä saman tien muistaa sitten Metsämäki lähti hakemaan ulompaa linjaa, kun Kauppinen peittää sisältä ja sitten saman tien Mutikainen siitä tulee Metsämäen eturenkaaseen, vähän osuu pyörätkin yhteen, siinä heti kuittaa siinä ja annetaan arvoa yhtään. Heti kun paikka on, niin se hyödynnetään siitä sitten linkulla sisään jälleen kerran. Mutikainen nousee kolmanneksi, nyt kakkosena sitten hakee Kauppisesta ohituspaikkaa paikasta. Nyt nousee Metsämäkikin rinnalle, sitten pääsee kun kuittaamaan Kauppinen hyppää kuitenkin vielä, mutta ajoittuu ulos tuossa pattisuoraan olevassa kurvissa. Mennään rinnan tuohon ratavarikolle, pääseekö Metsämäki sitten kuitenkin sitten. Tero Heino pikkusen jääneenä vitospaikalla. Näin tätä maalihyppyä tuon mäkeen lähtöpuomin taas se. Korkeamäen johdolla Mutikainen kakkonen, kolmantena Metsämäki, neljäntenä Kauppinen. Ja sitten lähtee Mutikainen hakemaan ulompaan linjaa, mutta ei pysty, ei kerkeä. Korkeamäki pitää sisäpaitaa eikä sisälinjaa eikä pysty. Näin ollen Mutikainen sitten hyödyntämään tuota ohitusta. Samatien Mutikainen tekee sitten virheen tuossa loivassa mutkassa. Ajaa vallista läpi samoin kuin Kauppinenkin. Nelospaikalla pyörä lähtee alta ja jää sitten tuosta kolmikosta hiukan ei kuitenkaan saadu. Korkeamäki johtaa. Mutikainen kakkosena, kolmantena Metsämäki ja neljäntenä Kauppinen. Nyt tätä tuoda porra tutturille. Ja nyt sitten Mutikainen nousee Korkeamäen rinnalle. Puttautuu Mutikaisen peesiin. Nyt Mutikainen kuitenkin Korkeamäen rinnalla lähes tulkoon. Tullaan tuo patti suoraan. Nytkö sitten tapahtuu ohitus. Sieltä pikkusen meinaa Mutikainen ajoitua radalta ulos, kun Korkeamäki peittää linjansa. Nyt sitten Mutikainen puristaa rinnalle ja ohi kyllä ratavarikon kohdalla. Tasoitettu. Painaa ohjetta. Muuten kolistut kaikki puoliin. Vielä muutaman päänahan pystyy ottamaan, jos huomioon sen, että edellä oli hiipuuden mestarista moninkertaisesta on kyse, että
että se rutiini on niin vahva siellä selkärangassa, että vaikka onkin vähän ollut vuosia taukoa ajamisesta ja muutenkin, niin se ajotekniikka, totta kai vanhempi hiukan tangittuu ja tulee nää, siitä vähän hiipuukin, niin jollaista tietynlaista vauhtia pystyy sitten ajamaan, vaikka olisi taukoakin ollut, jos jonkinlaisesta nyt kunnossa on ja muutenkin, ettei ole ihan päästänyt kiittää, että se, joka osaa sitten lukea rataa ja tietää miten ja näkee rata on kulunut, niin sitten aletaan voimeen hiipuessa hakemaan niitä